Nyt pelataan FIFA Streetia. Ja mä oon pelannut tätä yhtä ottelua tämän verran 2-2 tilanteeseen. Mutta se ei taida haittaa. Sitten me otetaan aivan kohta uusi peli muutenkin, koska tää loppuu aivan kohta. Kunhan mä saan tästä maalin. Ei. Kunhan noi ei vaan ei saa maalia, niin se on hyvä juttu. Elikkä kunhan noi ei saa. Ja vielä. Toka erää. Oi! Nyt on pakko sitten saada maali. Joo. Elikkä tosiaan ei. Niin. Tosiaan nyt pelataan ehkä koripalloa joskus. No tänään kuitenkin. Joo, tän videon jälkeen tulee sitten koripalloa. Koripallo! Nyt se sopii tähän. Pysytään hyvin kuin FIFA Street! Ja siitä niin, hieno maali. Todella hieno maali. Plus 90, joo. No ei se kyllä minun mielestä ihan kauhean hyvä maali. Niin hieno kuin tämä. Deze wedstrijd. Ei, vedä! Juu, Joo, sori. Toi kuvakulmalla se vaihtuu. Joo, siis tää peli ja sen jälkeen vielä yksi peli, niin sitten tulee niin kun alkaa päättyä video. Oi. Me voitettiin. Meidän tulee maali, mutta ei aivan. Ja nyt mennään muuten sitten seuraavaan peliin. Siellä oli Messi. Ja nyt otetaan Adidas All Stars ja vastuksessa Manchester City. Nyt voitetaan taas. Tai ehkä hävitä. En tiedä. Mä luulen, että me voitetaan. Koska Adidas All Stars team on aivan mahtava. Niin mahtavaa, että tätä ei voi voittaa kukaan.
kuka mitään. Siitä niin. Ai. Ollaan tilanne sellaista, että ei pysy perässä. Ai! Toi sattuu varmaan. No niin, ei mennyt. Ja muuten katsojat, tämän pelin jälkeen siis loppuu, mutta tulee sitten Tools of Destruction ja jotenkas eiköhän sitten tulee siis huomenna Tools of Destruction ja niin kuin sanoin infossa, mutta nyt ei. Niin, mutta niin, Tools of Destruction ja sitä muuta. Sly Colosta. Ja kaverin kanssa ehkä NH15, kun mä tuun niille kylään joskus. Jos tulee, menen. Ja muuten kannattaa käydä katsomassa Kasper Kuusto, siellä alkukirjain CASPER KUSTO. Niin, ja siis siinä välissä on väli, niin, ja sitten se Kuusto. Niin kannattaa siellä käydä katsomassa ja tietenkin Mr. Arttu 118. Ja Rasse-Suovanen, niin löydätte mun yhden toisen kaverin kanava, mutta se Kasper on kyllä minun kaverini. Arttu ei ole. Ja sori, telkkari vähän siirtyi, kun mä kävin istahtamaan. Kun toi hyllykkö alla on pyörä. Ja siinä hieno maali. Aika hieno. Ja nyt sitten. Siitä niin. Hieno torjunta maalivahdilta. Savi. Ei. Ai. Nyt te. Ja koripallostakin voi tulla joskus. Tai ehkä tänäänkin. Oi.